Se aiheuttaa sellaisia ongelmia, että silloin kun se alkaa tietyllä tavalla saada valtaa ja alkaa mennä siihen tavallaan siihen tilaan, että ei tule onnistumaan. On myös tilanteita, jos siitä saa saman tien niskaotteen. Ihan fine. Ja sit ehkä ne on niitä tilanteet myöskin välillä valmisevimpia, että sellainen niin kaikki on loppujen lopuksi onnistumista. Music play mode. Elämässä. Und manchmal träume ich von Schlangen, die mich auffressen oder die man sind oder so. Siguro ang pinakabakuna kong ikahadlukan ka ng... Tällä hetkellä mä ehkä sanoisin, että mun suurin pelko on, että parin vuoden päästä mä yhtäkkiä herään tajuntaan ja tajuan, että mä en ole saavuttanut mitään niistä asioista, mitä mä oon halunnut saavuttaa. Ja tunnen oloni tyhjäksen. Koska se on tällä hetkellä mun pelko ja se on todennäköisesti. Tietenkin voi tulla jotain uutta eteen joskus tulevaisuudessa tällä hetkellä. Varsinaisesti, mutta mä pelkään eniten ehkä yksin jäämistä. Kuolema. Någonting. Mä en tiedä, mulla on ehkä 2. Joista toinen on semmonen... Tää asia ei toimi. Ja erityisesti jos se on niinku sosiaalisessa tilanteessa, että siellä on todistajia läsnä, jotka seuraa sitä epäonnistumista, niin se on vielä tai oikeastaan silloin se muuttuu. Yksin tai eristyksiin joutuminen. Yksin tai eristyksiin joutuminen. Okei. Se on hankala asioista, mitä mä oon halunnut saavuttaa. Ja tunnen oloni tyhjäksi. Koska se on tällä hetkellä mun pelko ja se on todennäköisesti pelko, joka tulee vastaan aina säännöllisesti. Inte säga någonting. Mulla ei ole mitään erityistä fobiaa tai mitään tiettyjä pelkoja, joita vois käsitellä varsinaisesti, mutta mä pelkään eniten ehkä yksin jäämistä. Music play mode. Mulla ei ole mitään erityistä fobiaa tai mitään tiettyjä pelkoja, joita vois käsitellä varsinaisesti, mutta mä pelkään eniten ehkä yksin jäämistä. Tietenkin voi tulla jotain uutta eteen jo tulevaisuudessa, mutta tällä hetkellä mulla ei ole minkäänlaisia fobioita. Mä en tiedä, mulla on ehkä 2. Music play mode. Josta toinen on semmonen vai helvettiä ja nyt tää asia ei toimi. Ja erityisesti jos se on niinku sosiaalisessa tilanteessa, että siellä on todistajia läsnä, jotka seuraa sitä epäonnistumista, niin se tekee siitä vielä tai oikeastaan silloin se muuttuu sellaiseksi, että sille on välillä vaikea nauraa. Mut joo, epäonnistumisen pelko. Se on ehkä silleen yleisimmällä tasolla, tai niinku kaiken kattavin. Mä en tiedä, onko sillä mitään fobia-nimitystä. Ja musta tuntuu, että mä kärsisin välillä vähemmän ja välillä enemmän. Kärsin on aika vaikea sanoa. Se aiheuttaa sinänsä ongelmia, että silloin kun se alkaa
joutuu onnistumaan, niin sit se lisää omaa voimaansa siihen tapahtuessa. Aika korkealle nousee semmonen epäonnistumisen pelko. Vaikka mä en varsinaisesti niin kuin usko epäonnistumisiin, vaan jollain tavalla muut. Mut silti se on sillä hetkellä hirveää, kun on se tunne, että epäonnistuu ja tietää, että nyt tää menee päin helvettiä ja nyt tää sille on välillä vaikea nauraa. Mut joo, epäonnistumisen pelko ja musta tuntuu, että mä kärsin siitä välillä vähemmän ja välillä enemmän. Kärsin aika paljon. Que eu tanto gosto em mim, que é conseguir me preocupar para muitos lados ao mesmo tempo talvez qualquer coisa relacionada com perder aquela faculdade que eu tanto gosto em mim, que é conseguir-me olhar para muitos lados ao mesmo tempo e reter essa informação.